Puurunkorakentaminen on yleisin talonrakennustapa Pohjoismaissa. Syy siihen on yksinkertainen. Puurunkorakennusten lämpöhyötysuhde on erinomainen ja ne ovat nopeasti rakennettavia, vankkoja, ympäristöystävällisiä sekä kestävän kehityksen mukaisia. Perinteisesti puurunkotalojen seinät on eristetty käyttämällä mineraalivillalevyjä tai rullia. Nyt on kuitenkin olemassa vaihtoehto, joka on yhtä tehokasta ja kestävää kuin lasivilla ja tarjoaa lisäksi muita etuja rakennuttajille, rakentajille ja asentajille. Knauf Insulation on kehittänyt uuden Perimeter Plus lasivillatuotteen, joka asennetaan puhaltamalla se uusiin tai aikaisemmin rakennettuihin puurunkoseiniin ja kattoihin. Puhallettua mineraalivillaa on käytetty ullakkojen eristykseen jo vuosien ajan. Asennus sujuu nopeasti ja ilman jätettä. Lisäksi erittäin monilla urakoitsijoilla on kokemusta puhallusasennuksista ja käytettävissään puhalluslaitteet. Knauf Insulation työstää parhaillaan uusia puurunkorakennusten erityisratkaisuja. Kohta puurunkorakenteiset seinät ja katot voidaan käsitellä samalla tuotteella. Knauf Insulation kehitti Perimeter Plus-tuotteen Yhdysvalloissa ja se on nykyään maassa yleisimmin käytetty puurunkorakennusten eristysmenetelmä. Perimeter Plus tarjoaa rakennuttajille uuden ratkaisun asuinrakennusten puurunkoseinien eristykseen. Sen lämmöneриstysominaisuudet ovat poikkeukselliset. Patentoidun BIBS Blow-in Blanket-järjestelmän avulla muodostuu nopeasti kustannustehokas eristekerros, joka asennetaan suoraan puurunkorakenteeseen. Tämä lyhentää merkittävästi asennukseen kuluvaa aikaa. Perimeter Plus on helppo asentaa tavanomaisella puhalluslaitteistolla. Puhallettu kuitu täyttää tyhjän tilan tasaisesti jopa epäsäännöllisen muotoisissa ja vaikeapääsyisissä kohdissa. Rakentaja voi säädellä eristekerroksen lämpö- ja äänieristys-ominaisuuksia vaihtelemalla sen paksuutta. Perimeter Plus tarjoaa talonomistajille monia etuja. Perimeter Plus on todistetusti toimiva lämpö- ja äänieeriste. Mineraalivilla on täysin paloturvallinen materiaali, jolla on hyväksytty paloluokitus. Perimeter Plus hylkii kosteutta ja hometta, siksi se on pitkäikäinen ja ongelmaton ratkaisu. Täyte ei laskeudu tai painu ajan myötä, joten eristys ei petä mistään kohdasta. Puurunkorakenne tekee moderneista asuinrakennuksista todistetusti kestävän kehityksen mukaisia ja lämpötaloudellisesti tehokkaita. Laadukas eristys parantaa rakennusten energiatehokkuutta. Lisäksi lasivilla valmistetaan kierrätetystä lasista, mikä edistää jätteiden kierrätystä sekä takaa, että myös itse eriste on kierrätettävissä elinkaarensa lopussa. Perimeter Plus on viimeisin tulokas ensiluokkaisten Knauf Insulation eristystuotteiden laajassa valikoimassa. Knauf Insulation antaa asentajien ja rakennuttajien tueksi alan johtavaa tekniikkaa. Käytettiin sitten tavanomaisia mineraalivillaeristeitä tai uutta Perimeter Plus-järjestelmää. Perimeter Plus. Innovatiivinen puurunkorakennusten eristysmenetelmä.